Sofia. Tervetuloa meidän kanavalle. Tänään mennään tehdä meidän temppuja. Joo, tämä on meidän toka video ja... Joo, me on pitänyt tehdä tää tosi kauan, kun Sofian puhelimella ei ole tilaa. Et pahoittelut siitä, jos te edes katsotte meidän videoita. Ja. No, sä voit aloittaa temput taas. Mies kerrot, mitä me tehdään. Ja. Siis, me tänään vähän puhutaan vaan ja tehdään temppuja, näytetään mitä me osataan. Sitten voitte vaikka harjoitella myös. Minä koitan opetella tälle flikkiä. Mennään asiaan. Mennään nyt asiaan. Joo, nyt myös lähdettiin tänään paikkoja. Sofia meni kysymään juttuja. Ja minä täällä lämmittelen. Tuleeko se? Okei, nyt mä kokeillaan yksin. Mä en uskalla. Uskallat? En uskalla. Odottakaa hetki. Me kokeillaan nyt silleen, että Sofia tekee tuolla sohvan päältä siltakaadon. Joo. Noniin. Se meni maailman parhaiten. Joo. Se on meidän paras temppu. Jep. Ihan best. Ihan best. Best temppu. No, mä näytän nyt mun hienon puolivaltin. Mä voisin näyttää enemmän temppuja, mutta mun käsi on edelleen murtunut. Ja mä pystyn laittamaan siihen painoa, joten mä nyt täällä vaan pompiin. Tai mä voin kyllä kokeilla kässäriä. Älä murra sun kättä. Voi kokeilla. Ei itse sattuu liikaa. Ei siis sattunut, mut siis mä uskallan. Silti sua niinku sattuu liikaa. Niin, voi sattua pellosta. Mä mietin lentää back. Se olisi ollut hienoa. Mä osaan ääntäkellä backin ja flickin, mutta mä en viitti tehdä sitä mukaan. Et viitti, vaan sua sattuu, jos sä teet. Ei kun mä en muista mun rannetta enää. No se oli herää. Se oli. Kun sä mursit, kun sä luistelit munkaan. Niin ja nyt mä en enää uskalla luistella. Joo. Ja joo, mä en murtanut Ellan kättä. Se kaatui. Mursitpas. Tällä me tehdään vaan pohjalla. Okei, nyt Sofia näyttää sen hienon silmän. Ja mä näytän mun hienon spagaat, jos mä en saa sitä, mun pitää kaventella. Pikku tauko. One. Okei, joo. Toi on meidän oma. Toi ei oo mikään. Me ei käytä. Me ei yritetty mitään. Niin kyllä mun pitäis saada se. Mun oma on... Joo. Nyt. Näytän mun spagaa. Saaks? Joo, älkää dissatko mun spagaa. Mä vasta rupesin harjoittelemaan sitä viikkoa sitten. Mun siltakaata näyttää tältä. Pysy siinä, mä tuun sua alta. Et pääse mun alta. Jee. Muuten, jos te tiedätte, miten saa kommentit päälle, niin... Eiku, ei me suositella, että ei mitään. Mä tekee mieleen partsille. Siellä ei oo kuule, siellä on vähän jotain näitä kirppiskamoja. Mitä sä halusit Sofia täiti auttaa? Sitä flikkiä. No niin, kokeillaan. Kameran päällä. Aha. Mut mä voin koittaa sit sutata sut tai jotain. No ei. Ei oo väliä. Ai te otatte koko ajan video vai? Joo. No siinä menee kuule, se menee ihan täyteen nyt, jos se koko ajan
kuulla. Okei, me laitetaan nyt hetkeksi paussille, kun me harjoitellaan. Moi! Ei mitään Se flikki ei onnistunut. Joo, joo. Ei. Se ei mennyt hyvin. Joo. Se on vasta... Pois siitä maasta. Se on tässä vaiheessa. Niin se on tossa vaiheessa, mun flikki on tässä vaiheessa. Joo. Eikö sun voltti on siinä vaiheessa? Ei mä osaa voltin jaloille. Mut siis, joo, mä tekisin flikin, mutta mä en pysty. Se osaa sen. Mä voin todistaa. Millä mä voin todistaa? No en mä voi todistaa sitä. Siis mä osaan 10 backia peräkkäin. Mut kerrotaan nyt itsestämme enemmän, koska me ollaan nyt vaan pölistyjä. Ja? No. No. Mistä se kertois? Ei oo mitään asiaa. No. Mun perheeseen kuuluu äiti. Sä kerroit ton jo. No te voitte kertoa teidän koulupäivästä hiukan. Joo, käyn koululla. Ja. Me käydään koulussa. No millä luokalla? Mä kerrottiin se. Ai se kerroitte senkin. Mulla melkein aina alkaa käsiltä ja loppuu 2. No. Keskiviikkoisin mulla alkaa 8 ja loppuu 2. 2 tuntia liikaa. Mulla maanantaisin alkaa 8 ja loppuu 2. Mullakin. Se ei oo kivaa. Ei alkaa, ei jaksa herätä heti maanantaina. Joillain alkaa 10 maanantaina. Mä oon kateellinen. Ja mulla alkaa keskiviikkona 10 loppuu 2. Jaa. Mut sullahan tänään loppuu 12. No ei. Mun hieno skorppari. Mun hieno temppu. Mulla on kuuma. Mullakin. Voitko sä vaikuttaa siihen? Ei. Aha. Mutta... No, heippa! Moikka!